kuitenkin hyväkseen maalipotkun. 14 minuuttia, kohta 15kin pelattu täällä Katowicen uudella stadionilla, joka on uusittu. Tämä on itse asiassa ensimmäinen ottelu koko stadionilla. Ropsilla maalipotku, sen antaa Matti Wikman suoraan Arto Autille. Vähän huolimattomasti Autti takaisin Wikmanille. Mitään varsinaista hätää tuosta tilanteesta ei kehittynyt. Wikmanin avaus sitten puolalaisen kenttäpuoliskolle. Pallon ottaa Miikka Tolvanen oikeaan laitaan Ari Tegelbergille. Hyvää työstö. Tegelbergin keskitys tulee. Taurianen koskee. Joikko torjuu alanurkasta. Ropsilla tilanne jatkuu. Taurianen pitää palloa. Keskitys tulee. Karina tekee 1-0 Rovaniemen pallo seuralle. Karina tekee 1-0 Rovaniemen pallo seuralle. Tauriaisen keskityksestä puolalaiset seisoivat kun puunuket tuossa Ropsin vastaiskussa. 15 minuuttia pelattu ja Rovaniemen palloseura johtaa riemastuttavasti 1-0. Janus Joikko on aivan raivoissaan tuolla maalissa. Hän huutaa puolustuspelaajille, että mitä ihmettä miehet seisoo siellä, kun puukot eivätkä ota äijiä kiinni. Aivan vapaasti pääsi siinä ensin Pasi Tauriainen ja sitten Petteri Karila puskemaan kohti maalia. Kohti puolalaismaalia ja toinen pusku Petteri Karilan tekemänä meni maaliin. 14 minuuttia oli pelattu siis ottelu, kun Rovaniemen palloseura siirtyi Petteri Karilan maalilla 1-0 johtoon. Riemastuttavaa kerrottavaa myöskin sinne valtakunnan verkon kuulijoille. Jälleen painaa Rovaniemen palloseura. Tilanteen tuonne puolalaisen kenttäpuoliskolle hommaa itselleen sivure ja heiton heittämään Miikka Tolvanen. Vaarallinen paikka on tuo ehdottomasti ja tämä on kyllä puolalaisen viimeinen tasoitusmahdollisuus. Niin paljon yliaikaa ei voi olla. Navrotski ja Kubistaal vierekkäin oikeaan laitaan Hauardinille ja annetaan tuo vapaapotku. Häntä peittää Autti hyvin. Hauardinin keskityksen katkaisee Arto Autti. Pallo ei mene sivurejasta yli ja puolalaisille sivureja heitto. Heittämään menee Navrotski, joukkueen kapteeni heittää alaspäin Sesikille, aikaa kuluu jälleen. Sesikin keskitys puskee väljemmille vesille, ilolla suojaa palloa, ei päästä Kubistaalia palloon, antaa Danklille, Dankli vetää kuitenkin pallon suoraan puolalaisille, ilolla tulee hätiin, ampuu päin Viasia ja hoitelee Ropsille siitä sivureja heiton, puolalaiset saavat tuosta sivureja heiton. Ei, kyllä se tulee Ropsille ja jälleen on loistavasti sekunnit kulumassa. Jo 4 minuuttia pelattu yliaikaa. Merkillistä on kyllä tämä Hoksan kellon käyttö. Dankli saa pallon. Heiton jälkeen puskee sen puolalaisen kenttäpuoliskolle ja sivurejasta yli. Ja näin puolalaisille sivurejaheikko Andrzej Leszak saa pallon heitosta. Pystysyöttö tulee suoraan Niemisen päähän. Nieminen puskee Tauriaiselle. Tauriainen Kalliolle viereensä, sitten oikeaan laitaan Tegelbergille. Rops pitää vaan palloa, Tegelberg pitää palloa, huijaa siinä puolalaista, lähtee etenemään kohti päätyrajaa. Häntä pidetään kiinni ja tuosta on pakko tulla vapaapotku. Aivan oikein, Ropsille vapaapotku tuolta oikeasta reunasta. Ja Ropsilla ei luonnollisesti ole mitään kiirettä sitä antaa, mutta merkillistä on kyllä Hoksan kellon käyttö. Nyt on kohta pelattu jo 5 minuuttia yli aikaa. Mistähän nuo minuutit ovat oikein tulleet? Nieminen vapaapotku antamaan, antaa Kalliolle 16 sisään. Ja nyt soi Hoksan pilli. Rovaniemen palloseura on voittanut 1-0. Täällä GKS Katowicen stadionilla siellä Arto Autti ja Matti Wikman halaavat toisiaan, nostavat käsiään. Ja vihainen puolalais yleensä huutaa herjaa huutoja, en tietenkään tiedä mitä he sanovat, mutta ilmeisesti haukkuvat ainakin omiaan. Ryan Doylea tietysti kommentoimaan tätä tilannetta. Jotain viestejä minulle ollaan tässä antamassa ikkunan kautta. Mahtavaa, sanoo kapani Hans Rona, Ropsin varapuheenjohtaja.
odottelen Brian Doylea tänne kommentointia varten. Ropsin kannattajat vilkuttavat villisti lippuja. Ropsilaiset tulevat sieltä ikionnellisina kentältä pois. Puistavat siellä käsiään, vilkuttavat yleisölle. Yleisö taputtaa Rovaniemen palloselle. Ropsilaiset lähtevät kunnia kierrokselle. Yleisö taputtaa, antaa ansaitut aplodit Rovaniemen palloseuran loistavalle taktiselle voitolle tässä ottelussa. Puolalaiset saivat pitää rauhansa palloa, tuoda se 16 rajalle. Ja sen jälkeen ropsilaiset ottivat pallon pois, järjestivät vaarallisia vastahyökkäyksiä. Yksi niistä tuotti tuloksen, nuori Petteri Karila teki voittomaalin, kun toista jaksoa oli pelattu 14 minuuttia Pasi Tauriaisen loistavasta esityöstä. Kuunnelkaa, miten puolalaisyleisö taputtaa Rovaniemen palloseuran pelaajille ansaitusti. Ovat ropsilaiset.